Menossa on jo. No niin, asennusvideo tässä. Tässä on tämmöstä. Matsista. Lämpö. Lämpöjuttu on matsista. Tämmönen. No niin. No niin, terve vuo. Tuosta mennään. Mennään. Terve. Lauantaipäivä vietettä. Tuosta mennään läpi tuo, kuka matsan laittaa lämpölaitetta, niin tuosta läpi soppii menemään tästä ilmastointikoneen välistä. Ilmastointiputkeen välistä soppii tähän kabinettiin päässä. Tuolta päin paremmin pujottuu. Joo, nyt on tässä tuolta päin sisältä päin paremmin pujottuu. Tää nyt tullaan tämmönen. Tähän tullaan täpiä. Tuo pian tullaan tuo. Tämä. Katottaa eteenpäin. Laitetaan tuosta. Tähän tuli nyt. Tähän mä oikein vierin päin sitä. Mitä se on? Että mennään tuonne. Mitä, mihinkä se näyttää tuonne? En ole nähnyt sen. Näin vierenpäin menee. No niin, tässä on kumi. Nämä kumeet on tuossa välissä. Tuosti kahtomaan. Mihin sytskää siellä? Onko se loppuvaus päällä? Menin vaan kahtomaan sinne. Tulee vaan kahtomaan. En tota nyt, en tiedä mihin tää tullu. Auton moottori tullaa tuonne. Tuossa on se. Auton moottori. Tuohon tuli auton moottori. Verkkovirta. En tää mennä paikalle. Kyllä se mennyy. Aika helppo laitto on loppu lopuksi. Tuolle. Nyt se meni. Vipään muippu sitten elää kiinni. No niin. Mitä sä katot sieltä? Arukkasiko ehdi. No niin, nyt on paikalla. Katokkee tästä mennä. Tämmönen hötiska tähän tuli. Tämmönen hötiska tähän on matsta. Kyseessä on matsta. Matsta sun näkyy. Onpa hyvä näköinen keli. Tässä näkyy merkki. Matstahan tämä on. Tuo pannaan sisäpuolelle tuo töpseli tuosta ja jopan laitan tuota, mikä se nyt ei tuo. Nippu sitten laitan tieltä. Mitäs tää ruuvujakin vielä, emme tuota ruuvuja laitakin. Nippu sitten muuten laitan tuon. Ei karistele. Eivät karise pois johon sitten. Tuosta ja anna rippu sitten kiinni. Mikä se nyt? Anna. Mitä se näyttää? Tuosta pannaan kiinni tuohon. Yksi nippu sieltä tuosta ja... Mites paljon se? Tuota pitää sisälle. Lähettää sisälle kurkatta. Kurkattaa sisälle. Miten paljon sinne varraan tuonne? Täällähän pitää vettä tänne päin tätä vielä. Tuolle.
tuohon vaikka laittaa sen kiinni. Tuoda ei enempää vielä. Hyvä johto vielä. Johto laitan. Pelekkeetkö se? No niin. Ei panna enempää. Ei laiteta enempää tuota johtoa tuon sisäpuolelle. Tuonne riittää. Tuonne tuo. Pelottaa. Mihin tää pannaan kiinni? Tehdään tuohon. Ja pitäisi testata vielä. Testata. Sitten tuo. Käypi se tuolle. Ei tähän tarvitse ennen. Nyt tän nippu sitten tätä ennen. Ei panna tuo ympärille tuo. Nyt panna tuohon nippu sitten toisen vielä. Se ei vaan tuo, että se ei putto pois. Tuo. Ei liiku tuo. Joo. No niin. Aina piti vihtokin viedä tuolle. Tuolle laitettiin tuohon. Tuosta mennään. Siitä mennään tuosta. Tuosta mennään nyt tänne. Tuohon mennään tuohon. Ja tuossa on nyt tuo. Tässä on nyt tämä. T-kappale on siitä ja sisälle mennään ja moottori mennään. Tuo toinen vielä sitten. Tuo mennään moottoriin. Joo. Jopa hakemassa. Elä mene sinne. Elä. Kys. Tää suotta. No pitää hakkia nippu sitten. Etä tuo pihit tuosta. Tää suotta. Tää suotta. Pitää hakkia tuota sivuleikkurit hakkia. Otta pois nuo. Muuten tuo riittää tuolle ihan. Tää on hyvä. Tälleen käpi tämä. Käypi tälle. Niin pistokin piti ottaa. Pistokin. Otetaan pistokin käydä, se jäi vielä. Ei se ollut tiellä. Ei. Hävisi. Pistokin pitää laittaa tuossa. Laitetaan pistokin. Tuo pannaan tuon. Pistokin laitetaan tästä. Tuosta. Tällä. Minkä se nyt näyttää? Tää mennään ihan. Tämäkään ei mä kun pitää olla oma asento tässä. Joo, vittu särki tuu vielä vähän. Tuosta lohkestuu vielä. Tieltä päin pitää laittaa. Oho, tiellä vallaa valot vielä. Tuolta se tuli. Tuolta se mennä. Tuolta se tullaan. Tuolta.
aika pieni, aika paha paikka. Tuo pulvu, mutta... Mikä se? Tuolta se näkyy, mistä se näkyy? Paha paikka. Joo. Pitäisiköhän tuohon laittaa ruuvilla? Tuo kiinni vielä. Mihinkä se laittaa tuon? Tääkään kysymys. Tää. Annanko tuohon kiinni vaan? Vaan tuonne penkin alle. Missä se? Noin pahassa paikka on tuonne. Niin tuolta se näkyy. Tuolta. Tuolta se näkyy. Joo. Pitää tehdä sille, että... No niin. Mihinkä se tuolla opii tuon kiinni laitetaan tuo? Mikä? Laitetaanko se tuonne... Jätetäänkö mä tuon alle tuo pistankin, vaan pannaanko ruuvilla kiinni? Mikä se on paras? En tiedä. Tuo pistoke. Missä se lämmitti? Me pattuu maton päälle vaan. Niin kannattaa laittaa. No niin, me päti silleen. Hilipari teijaa, hilipari teijaa. Piti silleen, että... Otan pikku ruuvit tuolta mökistä hakemassa ja pään kiinni. Pannaan tuo tuohon. No nyt on apulaissi. Nyt on apulaissi tuolla. Nyt on puuseppiä siellä. Otetaan nyt lippositteet pois. Katkaistaan. Nyt on tuosta sivuleikkurit. Sitten menkää hakemassa ruuvit tuohon ja pistokkeen saan kiinni tuohon. Nyt on apulaiset ja siekki puita kannat. Siekki kannat puuta. No, jää ikkunnon haita sieltä. Heillä vähän ihme. Lapset on aina oikeassa. Otetaan nuo pois. Kato, otetaan porukassa. Otetaan nuo pois. Mie tulen kata puuhommiin. No niin. Tuo on hyvä ihan. Nyt riittää tää tänne. Ei tää puttu tätä mihinkään. Ei puttu. Antaa olla siinä. Pitää testata vielä. Joo. No niin. Mie otan ruuvit tuosta. No niin, valat. Palaatta hyvää isänpäivää kaikille. Ei muuta. Ai siihenkin ruvit puuta kantamaan. Oikein. Niin, ukko mennyt perästä, niinkö? Joo. Sinne se mennä. Ukko mennyt perästä, sanoo sille. Mennään pois nämä. Mietotaan nyt siihen sille, että minä vaan kiinni tuon pistokkeen. Tästä yhden valon. Yhden valon särin tästä. Tämmöisen särin. Muovi on tämäkin. Ei se kun leti ei lämpin. Yhden valon hajoitin tuommoisen. Olisin takkuisen sun uuden. Joo, nyt paljon maksanut. Joo, tämmöistä. Joo. Matsataan kuka laittaa tuota. Matsataan laittaa, niin se on helppo laittaa. Ihekki tuo lämmitti meidän johto. Ai niin, meisel pitää ottaa.
panna se pistoke kiinni vielä. No niin, näin hyvä paikka on matsassa laitto. Tuommoinen tuo paikka on. Tuolla. Miten helppo on. Ei tarvitse porata mitään. No tuo on hyvä. No niin. Kiitoksia. Palataan. Ei muuta. Moi.